tänä päivänä on vähän tuulinen ilma ja täällä olisi nyt näitä. Oi oi, miten tuulee kovasti. Minun tekemiä korviksia tänä päivänä, mitä minä olen saanut aikaa. Liilat kuut, tällaiset sydämet, missä on mustaa ja punaista sisällä. Siellä olisi tollaset sydämet, tollaset maalatut, liilat bling bling pyörylät, tollaset maalatut, punaiset sydämet, tämmöiset liilat kippurat, vähän tämmöistä afrikkalaistyylistä, siinä on eessä mustat bling bling sydämet. Liilat kyyneleet ja saipa naisille tuollaiset korvikset. Sitten on vielä täällä vähän tällaisia liilajuttuja. Hetkinen, käännetään noin. Ja sitten sydämiä. Tällaista. Mies rakensi tämmöisen hienon koruesittelyjutun minun pyynnöstä tämmöinen. Tässä voi hyvin koruja kuvailla kauniissa ympäristössä.